Ja uusi Early Accessissa oleva craftaus survival peli Valheim. Tätä itse asiassa on aika monet tubettajat pelannutkin. En ole aikaisemmin pelannut. Tiedän, että on jonkinlainen selviytymispeli, missä tosiaan pääsee rakentelemaan ja craftaamaan asioita ja oppimaan uusia reseptejä craftaamiseen niin kuin voittamalla pomoja, mitä täältä maailmasta löytyy. Ei muuta kuin, niin kuin sutena vaan niin kuin... Tää on vähän pikseligrafiikka. Jaha. Jaha. On kunnon luolamies. Kyllä sillä parta pitää olla. Naisille ei saa parta. Okei, mitä näillä liukusäätimillä voi vaihtaa? Aha. Luodaan tota noin niinku, tässä pystyisi aloittamaan palvelimenkin ja jakamaan tämän saman maailman kavereiden kanssa. Mä lähden ihan yksin peliä pelaamaan. Näitä jonkin verran tullut pelattua, mutta lähinnä on se, että jos on nähnyt Minecraftin, on nähnyt niinku, voidaan sanoa niinku suurin osa mitä tämän tyyppiset pelit voi niinku tarjota. Tietysti Minecraft on ihan loistava peli itsessään, mutta niin se on aika kova kilpailu, että kun näitä on niin kuin melkein 13 tusinossa tämmöistä selviytymiskraftaamispeliä, että mikä niistä on niin kuin hyvä. Ja kysymys taisi olla, että mitä vanhemmat kysyy, että sopiiko tämä lapsille ja katsotaan. Se riippuu ihan kuvauksesta, siis periaatteessa tämä ei ole millään tavalla huono pelityyppi, ei yhtään. Kaikki tykkää Minecraftista. Eli kun on viikinki mytologiaa. Jaha, Valheimissa synnytään uudelleen. Aha, siinä olen minä. Ai, valkyyriät on tollasia. Minä lennän. Sää näyttää olevan aika hyvä tosiaan. No, näemme maata. No, tää ainakin kertoo sen, että miten minä päädyin tänne. No, lintu tiputti minut. Jaha. Meillä meet. Hukin. Forsaken. Mun täytyy tappaa Valhallaan päästäkseni kaikki Forsakenit. Jaha. Jaha, heti toiminta alkoi. Pauksen villisika. Välittömästi alkoi toiminta. Mikäs toi on? Sika on vielä alossa. Mitä täällä on sieniä? Haa, löysin kamaa. Okei. Okay. Noniin.
Ictyr. Ensimmäinen kohde. Ja se pitäis kamat saada tänne Ictyrin voittamiseen. Ja olen sen verran luntannut, että pitäis niinku itse asiassa peurojen päitä uhrata sille 2 kappaletta, niin se tulee. Joo. Olen ihan märkä vielä. Okei, mitä mä craftaan? Tabulaattorista tulee, eli 6 puusta mä saan itselleni nuijan aikaiseksi. Mulla on jonkinlainen tunika. Okei, täällä on ohjeetkin näköjään. Mulla on taidot, mitkä kehittyy. Mä oon vaan hakannut nyt. Okei, Friendly Fire voi pistää pois, eli ottaako muilta vahingolta. Muilta pelaajilta vahinkoa. Miten mä... Okei, oikealla hiiren napilla se pistää ton päälle. Panssariarvo 1. Eli aloitamme sillä lailla niinku kaikissa muissakin eeppisissä peleissä, eli hakkaamalla puita. Wood and Stone. Okei, täällä on sentään tota noin niinku... Näköjään risujakin löytyy kyllä, ettei oo pakko mennä tekemään tätä näin. Okei, se on puottaa nollaa tota noin. Hakku voisi olla ihan kiva. Ehkä pintapuutakin löytyy. Mä en kyllä tiedä, tekisinkö mä oikeesti pintapuusta, niin mitään. Okei, kiveä löytyy kans. Yksittäisiä kiviä sieltä täältä. Siinä on kartta, tuo näkyy. Ton mä näin ilmeisesti, kun se tipu lensi, niin siellä on vettä. Vesi voisi olla ihan hyvä paikka. Okei, tässä voi jakaa noita noin, niin merkintöjä muiden pelaajien kanssa. Tarvikohan tässä syödä? Vai saakohan niistä vaan elämää sitten? Ouch. Okei, no mä... Joo. Risut sentää. Ottaa niinku vahinkoa käsistä. Kaidan puita nyrkeilläni. Resiiniä ja tortsia, eli pihkasta saa kaikkea kivaa aikaiseksi. Okei, mulla on staminakin tossa noin näköjään, eli... Mulla on se 2 Space Dodge. Okei, tätä voi... Jonkin suuntaan mennään, niin... Okei, sieltä tulee joku ikävä tyyppi. Valitsit väärän viikingin. Tää on joku peikko tai vastaava. No sehän boksati. Ja tämähän on niin sanotusti early accessissa, että ei vielä niinku oikeesti... Ei ole ihan vielä niinku viimeinen tuote. Mutta tästä nyt heti näkee siis jos haluatte arvioida tätä peliä. Okei, mikä sen yleisasu on? Nyt voitte heti katsoa, että niinku tää on vihreä, kirkkaat värit ja...
on se grafiikastaan tuosta pikselöityä, värikästä pikselöityä. Tämä on ihan tyylisuunta siis. Eli tyylitelty tällainen. Ja mitä siinä tehdään, jos se on survival crafting peli, niin siinä hakataan puita ja näin edespäin. Survivor Craft pelit voi olla aikuisille tarkoitettu, ja niin kuin Conan Exiles, Conan barbaarimaailmassa. Siinä voi oikeasti mennä kommandona. Mistähän mä saisin muuten kiveä? Mä uskoisin, että varmaan... Joo, ei, kivi ei jota. Vahinko puun uijasta. Kuinka yllättävää. Mitähän noi tarkoittaa? Jaha. No niin, pystyinkö mä rakentamaan jotain muuta? Kivikirveä. Erinomaista. Ainakin paareturoille tästä tänne. Mennäänkö se defektit puun kaatamisesta? Se on hyvä, kun näkyy tuo vahinkomäärä, että mitä mä lyön. Ei mene arvailukset, etteikö mä yhtään. Jaha, siemeniäkin löytyy. Okei. Okay. Crazy physics oli okei, okay, eli tässä voi kaata puun kaverin päälle. Hyvä tietää. Okei, okay, resiiniä tuli. Okei, se menee pienemmiksi palasiksi tommonen iso puu, eli isosta puusta saa niin aika paljon kaikkea. Mitenköhän tässä pystyy tekemään suojaa tai jotain muuta. Näitä täytyy poimia e-kirjaimella. Vielä ei oikein pysty siis tätä omaa pelikokemusta sillä lailla tyylittelemään, että tätä puunkeruuta on niin tullut monessa pelissä kuitenkin toteutettua. Niin. Ehkä mä oon muuten täällä ylärinteen puolella, jos toi lähtee vieriin tosta. Joo, siis tämmösten asioiden... Tällämmöisillä asioilla voi itse asiassa opettaa lapsille ihan elämän perusjuttuja, että älä seiso alarinteessa, kun kaadat puun. Eli siinä mielessä niin kun... mä olin firmassa, joka käytti niin kun kaupallisia pelejä opetustarkoituksissa. Niin kyllä se... Kyllä näissä on ihan oikeesti on kehittäviä piirteitä aika paljon. Pihkasta varmaan saa jotain kivaa. Tuossa on puuta. Näitä kuulemma ei sais jättää lojumaan. Siis semmosen vinkin kuulin, että kun tää on vielä niinku puolivalmis peli. Että jos sä jätät resursseja lojumaan, niin ne hidastaa tätä palvelinta. Tai sun konetta siis. Pystytkö mä tekemään mitään kivaa? Okei, mä otan soihdun pistän pois, kun sitä ei vielä tarvita. Irtokiviä. Hakku olisi kyllä ihan kivaa, mutta sen täytyy tuo ensimmäinen bossi voittaa, että sen pystyy rakentamaan. Mitenköhän tässä saa... rakennettua suojia ja muuta mukavaa. Ah, peura. Shiftistä kaasua. Run, okei, okay, juokseminenkin on. Tänne näin. Ah.
Menikö karku? Mikä? Necktail. Okei, missä se peuraa? Ei, jos tuossa on peura on Jumalan alttarin, kai teitä on lähistönä. Enemmän kuin yksi. Hyvä risukko, kun enää missään. Oh, siellä se oli piilossa. Alkaa väsyttää. Olisikohan pitänyt hiippailla tuolla joki. Kiva puro muuten. Kivat lumpeet. Mun varmaan kannattaa harkita mun taktiikkaa. Flinttiä löytyy. Okei. Oho! Mitä tapahtuu? Hail Warrior. Mä löin, mut sitten niinku possu vaan tappoi mut. I bring tidings. Okei, mä unohdin osan mun taidoista. Ja sitten niinku mun kamat ilmeisesti jää sinne paikkaa, missä on. Se näkyy itseasiassa efekti. Tää on muuten ikävää, jos kuolee jossain tosi niinku ikävässä paikassa. No, okei, heti sain ne päälle. Mä en kyllä ihan oikeesti tiedä, mihin mä äsken kuolin, että tämmönen paikka. Okei, okay, tuliks mulle joku. Oh, mulla hämmeri. Okei, okay, eli mä en ollut vaan niinku. Nyt sä tuut sitten. Olisit muuten voinut sanoa sillä, että niin, tässä on kun ajateltu, että pelaaja tekee kaikki esineet. No niin, nyt workbenchin saa rakennettua. Mihin mä pistäisin ensimmäisen tukikohtani pystyyn? Taidaan kyllä tehdä se ihan tähän näin. No niin. Ihan se tipu tuli taas. Okei, nyt tulee oikein hyvin kyllä kaikkea. Chesti. Sänkyjä. Selvä. Aloitamme varmaan niin kuin tekemällä jonkin. Okei, tässä näkyy tää alue, että mihin tuo voi pistää. Pystyykö tällä. Niin sitä vaan, että
vähän nostettua tätä näin niinku. Okei. Eli tein paalun tähän. Rakennusta pimeässä. Okei. D2. Nää aika hyvin niinku liimautuu toisiinsa, että ei joudu silleen ihmettelemään, tosi mulla on nyt vaan yhden kulman varassa tää. Oletan, että tämä ei muuten välttämättä ole ihan se lopullinen versio tästä. Eli mä en pysty näköjään tässä pelissä niinku päättämään tota, kuinka korkealle toi niinku esine, minkä mä teen, niin tulee. Sanotaan nyt niin, että joo. Kyllä tää silleen varmaan välttää. Ja sinä taas. Puunuolia vaan. Puunuolia vaan lisää. No nyt ainakin jonkin verran. Eli vähän vaarallisia ne possut, mut niistä saa noita letter scrappeja sillä lailla. Peurottaas niistä tulee paljon kaikkea hyvää. Näyttää kyttäävän tuolla noin valtarin suunnalla myöskin. Tää on vähän ehkä nykyvä tää peura. Okei. Sieniä. Ruudunpäivitys oli nyt vähän nykivää. Ehkä toi siis tää zoomi. Zoomaamista tarkoitan. No niin, nyt alkaa pikkuhiljaa edetä tää. Ja nykyään siis peleissä ei enää karsasteta sitä, että pelaaja joutuisi tekemään töitä. Et niinku jossain vaiheessa oli sillä, että kaikki tiputettiin pelaajan syliin. Sillä, että ok. Ei.
okei, täytyy vaan ampua tarpeeksi läheltä. Et sillä niin kuin nykyiset pelit pistää pelaajan ansaitsemaan. Se on aika kaukaa osunut. Ei se osunut. Se vaan teki maahan vahingon. Toi nyt juoksen tee ihan sattumanvarainen. Onks mulla nuolia? Onhan mulla. Teillä on staminaa jo. Niin, mitä mä olin sanomassa. Niin, tosiaan, eli niin kuin nää pelaaja joutuu tekemään töitä tietyissä peleissä nykyään oman niin kuin menestyksensä eteen. Sitä tarkoittaa niin kuin, mitähän tässä on nyt pelattu 2 tuntia kohta, niin. Ouch. Että pelaaja joutuu pistää aikaa peliin, etenkin jos haluaa hyväksi. Tuolla. On vähän ehkä kaukana. Löysimme rannan. Se oli ja veteen. Siinä näkyy ne kaikki tavarat, että mitä. Noniin. Okei, toi taitaa olla se maailmanpuu. Eli se maailmanpuu on jossain juurikin tuolla. Sinne pitäisi varmaan päästä. Ja se näyttää ihan kivalta. Katon kyllä tässä näet, mikä olisi mulla tukikohdalla niin hyvä paikka. Meinaan. Miksei? Voisi olla tämäkin ranta tietysti. Jos saa veneen tehtyä, niin sitä pääsi nopeasti paikasta toiseen. Sellaisen ilmeisesti voi tehdä. Poshu. Tää siis silleen niinku pikselimössöö toi veri. Joo. Semmonen vähän ehkä hölmöpiirre. No joo, toi verellä läträäminen on joskus, että jos Peki tekisi ikärajan tästä pelistä, niin kyllä ne kattoo sitä, että niinku mikä se esitystapa on, ja välillä ne on vähän ehkä mielikuvituksettomia, että siinä mielessä menee niiden omien listakriteerien mukaan niin kuin aika tarkkaan. Joo, ja tässä nyt on se tilanne, että jos mun tää olisi niin kuin julkinen palvelin. Mä pistän rahaa vaikka tänne näin mun mökkiin ja joku löytäis sen ja veis. Niin onks se pelin mukaista? Nimittäin voisin väittää, että et kyllä se on jopa aina välillä pelin mukaista.
Ja tää on ehkä niinku, okei, karkeasti yleistä. Mutta tää on niinku semmonen hyvä kysymys, että mitkä ne pelin säännöt oikeesti on. Onko se Minecraftissa esimerkiksi, onko se sallittua, että niin sä voit ryöstää ja polttaa toisten niin kuin mökit ja näin edespäin. Että onko laavaamperi kaverin niin kuin rakennuksen ok. Ja se aika paljon riippuu siitä, että minkälaisesta peliä pelataan, mutta yleensä se, että ollaan niin kuin ihan vaan toisille kiusaksi, niin sitä tapahtuu tosi paljon Minecraftissa. Ja sitä ei välttämättä vanhemmat ole millään tavalla tietoisia. Mutta näissä nettipeleissä sitten, kun aletaan olla muiden pelaajien kanssa tämmöisessä ympäristössä, niin pitäisi ehkä käydä semmoinen keskustelu leirinuotiolla läpi, että niin kun, jos pelataan, niin millä säännöllä nyt sitä pelataan sitten? Ketkä saa osallistua leikkiin ja mitkä sen leikin säännöt on? Tämähän on itse asiassa hyvin yleistä, niin kun, että jos leikki ei onnistu, niin tehdään leikkisopimus sitten. Tietokonepeleissä, missä on muitakin ihmisiä, niin se voi olla vähän eri juttu. Ei onnistu se sopiminen ihan samalla tavalla ja kaikilla ei ole samaa ajatusta siitä, että mitkä on ne pelin säännöt. Et pelaajien vastaan toimiminen, niin kyllähän se on osassa peleistä on ihan oikeasti niin kuin isossa osassa. Niin kuin testattiin sitä Tarkovia esimerkiksi, niin siinä on tosi tärkeä osa, että muut pelaajat on vihamielisiä. Siinä on niin kuin, siinä on jännitystä silloin. Mutta se, että sä rupeat häiriköimään ja estämään toisen pelaajan peliä, se ei pysty pelaamaan sitä peliä, niin se on niin kuin sellaista, mitä aika monet pelaajat kyllä pitää häiriköintinä ihan puhtaasti. Tai sitten niin kuin pelin ulkopuolisten apuvälineen käyttäminen. Niin kuin esimerkiksi niin kuin, jos mä striimaisin tätä peliä niin kuin Twitchissä, niin sitä mun striimiä pystyisi katsoa. Ja puhutaan stream-snaippailusta, että sanotaan, että toi ketu on tuolla päin, että ton esteen takana piilossa, että sinne kannattaa ampua. Eli ne katsojat niin kuin antais vinkkejä muille pelaajille, että missä mä oon ja mitä mä pelaan. Eli se stream snaippailu on tosi ikävä juttu, mutta yleisesti ottaen sitä aika usein, aika monessa tilanteessa pidetään huijaamisena. Se välttämättä aina ole käyttösääntöjen vastaista. Eli niin kuin voidaan myöskin huomioida se tässä näin aiheessa, että puhutaan nettipelistä, niin se, että joku asia on semmoinen, mitä pelaajat ei tahdo siihen peliin, se ei välttämättä ole käyttösääntöjen vastainen millään tavalla. Vaan se riippuu ihan siitä, että mikä se pelaajan käsitys on tosta, mitä se peli on. Star Citizenia on tässä striimannut kans, mikä on kun on avaruuspeli, niin siinäkin on tosiaan niin kun, nyt viime aikoina tullut bännejä häiriköinnistä tietyille pelaajille, vaikka siinäkin periaatteessa voi tehdä melkein mitä vaan. Mutta tietysti toisen pelaajan pelin estäminen, pelin mahdollisuuksien estäminen ja tämmöiset niin kuin epärehelliset pelikeinot, niin on ei ole sallittuja. Kyseessä on tietysti myöskin hyvin, hyvin vahvasti kehityksen alalla peli. Tämä tuntuisi kans olevan, että tämä on vielä vähän osittain vajaa tää game loopi. Eli mä joudun aika paljon tekemään töitä, että niin saan tän tosiaan niinku niin sanotusti maaliin. Katsotaas nyt, riittääks meillä mihinkään tää.
peuramaton saisi tehtyä. Alkaa sisustaa. Cooking Station tehtiin. Toi on flinttiä 15, eli sitä valkoista kiveä periaatteessa 15. Nyt tää alkoi lähteä. Eli. Joo, tilanne on se, että pitänee lisää nuolia, lisää nahkaa. Itselleen kunnon varusteet, sitten voidaan lähteä bossinkin. Mielellään vältetään myös niinku puiden kaatamista omaan niskaan. Ja mikäs mörripiekko sieltä tulee? Aha, oliko se sun kaveris? Tähän Ouch. Ai! Täällä kaatuu puuta nyt aivan liikaa. Oho. Se jähti melkoinen ketjureaktio liikkeelle nimittäin. Lievästi vähän hazardia. Hyvin tulee puuta, mutta oli kyllä vähän vaarallinen tilanne. Puita alkoi kaatua molemmilta suunnilta. Ja. Kaikki laudanpätkät minulle, noin. Syödään nyt ainakin.
toi ei ollut ihan hirveen huonossa kunnossa, että siihen olisi lisännyt vaan niinku... No, aika paljon osia. Siitä olisi saanut asuttavaa, mutta se on vähän huonossa paikassa. Pitäis olla mielellään tota... veden rannalla. Ah. Musta metsä. Jaha, tirppa tuli. Aha, okei, eli täällä on ilmeisesti niinku niin sanottuja niitä kovia setiä. Mustassa metsässä. Joku louhoskin olisi ihan kiva, jos löytyisi tuota flinttiä. Mun melkein sitä joesta ja järven rannalta vaan nyt löytynyt. Kuvittelin, että se olisi tullut heti etelässä ja vastaan tää järven ranta, mutta ei se sitten tullutkaan vaan, että... Okei. Okay. Ehkä en mene mustaa metsään tämän pidemmällä. Okei, noin näyttää niin epäystävällisiltä, että tänne lähtee. Greydorf. Peuramtaljaa tarvii vielä. Okei, niin nyt mä paransin tota... No nyt saa kypärääkin jo tehtyä. Paransin tän workbenchin taso siis. Tolla päivityksellä. No pystyy päivittämään näitten niinku... laatuakin. Mä ehkä parannan tätä näin jousta, koska se on jatkuvasti hajoamassa. Katsotaas mitä mulla on. Nahkatunika ja nahkahousut sais. Kuulostaa tosi hyvältä. Niin, nyt jotain tapahtuu. Musiikki muuttuu. Tää ei näytä hyvältä. No iso peura! Okei. Iso peura, joka... Okei, se tykkää. Se on onneksi palavaa aineesta. Well,
restartin peura toi heittänyt salamaa. Okei, okay, syöt tulta. Ouch. Ouch. Mä en tykkää. Peuroista, jotka heittää salamaa. Yksi Greilingiinkin on sellainen, mitä täällä tapahtuu? No okei. Okay. Ouch. Nyt loppu. Kyllä täällä tietyllä tavalla on painostava tunnelma. Mä voin kuvitella keskustelun perheessä. Äiti hei, iso jättipöyrä jahtaa meitä ja jättelee salamoilla. Äiti, me halutaan vegaaneiksi. Mä tankkasin ton ihan tyyneesti. Ouch. Se ei ollut. Okei, en halua lähittää sitä luntoon kanssa kyllä. Ei oikein auttanut toi kivi. Ouch. Valmet. Sustahan olikin tosi paljon hyötyä. All right. Ahaa, tohon noin. Noni, nyt löytyy. Okei. Stamina vähenee. Tai siis staminan käyttö vähenee, eli pystyy pidemmälle juoksemaan ja hyppäämään. Okei, nyt on päät Black Forestista. The Elder awaits. Joo.
Voisin sanoa, että mielenkiintoinen craftauspeli selkeästi vielä vaiheessa. Mutta että tää, että joutuu tekemään töitä ja sitten pitäisi joku pomo tosiaan pistää hengiltä, miltä saa sitten niinku parempia taitoja tai bonuksia tai jotain muita, niin kyllä tää mielenkiintoinen on. Mutta selkeästihän tää vielä vaatii mietintää siitä, että mitä jos olisi pelaajat on toisiaan vastaan on kilpailevia. Että nyt tässä on pelaaja vastaan maailma asetelma. Mutta mitäs, onnistuuko tällä semmoset niinku pelaajien väliset palvelimet. Mielenkiintoinen. Innolla odotan, että mitä tähän tulee lisää. Tähän on aika laaja ja kehityksen alla ja mun täytyy lisää ehdottomasti pelata tätä. Mutta että joo. Kysymyksenä sitten, että no sopiiks tää nyt sitten kenelle? Minecraftihan on 7 sen takia, että siinä on niinku hyvin lapsekkaita piirteitä. Siinähän on tosi paljon sisältöä, mutta se on tosi lapsekas sisältö. Conan Exiles taas on niin kuin aikuisille suunnattu orjuutta ja muuta mukavaa X-Plat pää pois irti. Tällainen sun 18 ihan se, ihan niin kuin näistä syystä peki 18. Kovaa väkivaltaa ja paljon aikuisteemoja. Tässähän on niin kuin nyt se kiistakapula, mikä aika usein tulee sotapelien ja muiden toimintapelien kanssa, on se, että onko se 12 vai 16. Nyt suomalaisessa ikärajakäytännössä 12 ikärajan saa tosi monet sotaelokuvat, tosi monet kauhuelokuvat, katastrofielokuvat, tällaiset näin, fantasiafilmit. 12 on tosi paljon ja niissä on sentään ihmisnäyttelijöitä. 16 on varattu taas sitten semmosille, josta niin kuin teinit vois ottaa ehkä vähän liikaa mallia. Eli niin kuin alkuupään ikärajakäytännöt on eri, siis ne perusteet on eri kuin taas loppupäässä. 7 ikäraja esimerkiksi ahdistuksessa on lasten pelkoja. 12 on aikuisten pelkoja. Tämän takia, kun katastrofielokuva on 12, koska se on niin kuin aikuisten pelkoja, että mitä voisi tapahtua. No jos nyt peliä miettii Valheimia, että niin kuin, no kekille tämä nyt sopii, niin pekikäräjät on, antaa myös implikaatioiden pohjalta. Ja tässä oli selkeästi pelottava pomohirviö ja jatkuvasti hyökätään joka suunnasta. Ja on tämmöinen niin kuin pikseligrafiikka vähän niin kuin kuitenkin pehmennetty. Selkeästi peli, tavoitteellinen peli. Ja sitten kavereiden kanssa vois taistella tätä luontoa vastaan. Ja rakentaa omaa peissiä. Eli tää on selkeästi siinä Minecraftin ja Conan Exilesin kautta Ark Survivor Survival Evolved, mitä mä testasin sukulaismiesten kanssa. Niin se on itse asiassa 16. Jostain syystä. Niin voidaanko sanoa, että tää on nyt sitten niin kuin vähemmän pelottava tai vähemmän raaka kuin Ark. Ja vaikka tossa on niin kuin pomohirviöitä, jotka on niin kuin no peura, joka heittelee salamoita ja on iso. Niin ja varmaan tuo on se epäkuollutkin. Niin, jotka, vaikka ne on kohtuullisen pelottavia, ne on yksi pieni osa tätä peliä. Tyylitään tää pyrkii olemaan tyylitelty, selkeä pelimekaniikaltaan, siinä on craftaamista, tukikohdan tekemistä muuta. Kyllä mä sanoisin, että tää niinku 12 nyt enemmän lähestyy, kun taas sitten niinku 7 tai edes 16. Eli niin kuin siinä mielessä joo, sanoisin jos ei tämän kehityksen aikana niin kuin, tule niin kuin, voimakkaampia kokemuksia, voimakkaampia niin kuin, elementtejä tähän peliin, niin mä sanoisin, että ehdottomasti saattaa niin kuin 12 olla se oikea ikäraja. Et jos niin kuin 11-vuotias lapsi kysyy, että voiko pelata, niin vanhempien pitää niin kuin näissä peleissä niin kuin itse miettiä, että miten tämä lapsi tosiaan
pärjää, minkälainen hän on, millä kehityksen tasolla, näin edespäin. Näitä tällaisia pelejä on hirveästi netti täyllä, jotka on villityksiä ja joilla ei ole ikärajaa, koska suurin osa peleistä kuitenkin julkaistaan nykyään ilman ikärajaa. Ne on vaan ne, se on se vaan tietty, mikä saa tietyissä palveluissa julkaisun tai fyysisen kopion. Niille tulee ikärajat. Joten niin kuin, miettikää vanhemmat itse, nyt vaikka tämänkin videon perusteella tai arvostelun. Mun blogia saa lukea, kannattaa tykätä, kannattaa jakaa niitä hyviä juttuja omille tutuille, koska silloin niin kuin kaikki mahdolliset Facebookin algoritmista lähtien Google-hakuun, niin mun blogin asiat, mitkä on teille ohjattu, niin ne nousee enemmän eteenpäin. Ja aikaisemmin on ollut se ongelma, että kun niitä ei jaeta, niin ei niistä myöskään saada tietää. Näin edespäin. Pitkä ensipeli ja pitkä niin kuin loppujäärittely. Mutta tällaisia ajatuksia tällä kertaa Valheimista. Seuraavassa videossa jotain täysin muuta.